Oikein hyvää huomenta juuri sinulle. Kytketään tämä tänne. Tänne. Noin. Se on kytketty siihen. Sitten kytketään taas tää muistikortti taas tähän. Se on nyt yhä vähän hankalaa, mutta ei se mitään, tästä onnistuu. Noin tähän kortinlukijapaikkaan. Näin. Nyt syttyy punainen valo. Tohon. Mut sitten täällä koneessa ei tapahdu yhtään mitään. Sitten kun täältä kattoo. Täällä on kyllä laitteet. Täällä on laitteet. Tässä on nyt toi kortinlukija, mutta kun ei mitään noita muistikorttia sieltä löydykään. Sitten katsotaan täältä. Täältä pitäisi tulla tänne se kortinlukijakohta, eikä löydy. Mä en vaan ymmärrä, mä yritin ajureita hakea tähän, mutta nekään ei toimi. Ja välillä se toimii ja välillä ei toimi. Ei toimi kuin junan vessa tossa. Mä laitoin sen tänne koneeseen. Ja taas tää Windows 8. Mä en ymmärrä tätä Windows 8. Tää taas rupee vähän temppuilee. Noin, nyt tulee toi kysymys. Painetaan tosta. Nyt tulee tällainen teksti. Mikä DP-asema eli D-asema VVP? Mitä mä haluan tehdä? Asenna tai suorita setup-näyn. Julkaisija ei ole määritetty, siinä on toi avata kansiota, älä tee mitään. Mä tosta otin jo ton ekan. Ton painon siitä. Tähän tulee tää teksti, joo, kyllä. Tuohon tulee kyllä. Nyt tulee toi sininen lakuuni melkein, kun toi tuli teksti. Sininen tuli siihen, se oli hetken aikaa. Sitten tuli toi Audio Fox, mä painoin siitä, me päästiin tonne tuli. Sitten tänne alle tuli, tonne tuli tekstiä lisää tänne alapalkkiin. Että päästiin jo asentaan se. Nyt se ei asenna sitä. Nyt tohon tulee, oi, mihin tää nyt kuvaa? Ihan perästä kuvaa. Tohon tulee sitten tommonen kysymysmerkin kuva. Siitä kun klikkaa, niin tulee tämmönen teksti. Siinä tarvitset jonkun, minkähän mä tarvitsen tässä pelistä. Use system to display small force. Tarvitsee jonkun systeemin, mutta kun ei vaan onnistu. Eikä tota enää pääse painaan, Audio Fix, mikä fix onka, sitä ei pääse enää painaan. Helpistä tulee jotain tällaista paskaa tekstiä. Ja sitten kun painetaan toi OK, ja toi nyt kysyy tommosta tekstiä. Joo, ja sitten pitää painaa tosta, niin joudutaan pois. Näin. Sellaista, eikä lähde peli pyöriin, ei lähde asentuu. Tuppelaan CS, koko ajan melkein tuli viesti, että tuppelaan CS, mikä onko tuppelaan CS, tuppelaan CS. Ja kun se ei ole mun juttu se CS, mä sitä välillä voin pelata, mutta en mä sitä niinku jatkuvasti lätki, kun se ei ole mun juttu se CS, se on vaan näitten niinku ES-jonnien juttu se pelata CS ja juoda sitä ES ja pelata CS. Näin se menee. Ei ole mun juttu päristää siellä ja pelailla sitä. Me olemme nähneet, minkälainen tekniikan ihme sinä olet.